Onko se noin kaukaa? Ottaa. Niin, eli tänään on maanantai, kesäkuun 9. päivä 1997. Haastatteluvieraamme täällä Jatsit Poparkistossa on Pekka Kajoinen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, kerropas ihan alkuun, missä ja milloin olet syntynyt ja millaiseen perheeseen, että onko heillä ollut musiikaalia, onko musiikinharrastus sieltä peruisin? Kuule, 18.7.41 Kuopiossa. Samana päivänä vallattiin Aunus. Ja siitä nimi Pekka Antti Aunus. Aunus, ja mä en oikein musiikin harrastuksesta tiedä. Mummoni laulu kyllä, hän oli uskovainen ihminen, laulu kyllä kuorossa. Joo. Kuorossa, mutta siinäpä melkein mun tietoni suvun musiikkiharrastuksista on. En usko, että siellä ainakaan mitään mainittavaa. Joo. No mitäs sä itse sitten yleensä innostuit musiikista? Kuule, eiköhän se niin kuin ton ikäisillä, niin mistähän kautta, niin Amerikan ääntä kuuntelemalla. Joo. Kuuntelemalla, ja aina kun on kuitenkin halunnut poiketa laumasta, niin ei kuunneltu iskelmiä, vaan oli semmoinen pieni kaveriporukka syntyi, joka kuunteli jatsi. Joo. Minkä ikäisenä sä suurin piirtein aloit kuuntelemaan? No se oli 13-14-vuotiaana ja sitten jo kesätyörahoilla niin ensimmäiset levyt hankittiin. Niin, muistatko mikä sun eka levy oli, mikä sä ostit? Mä luulen, mä oon sitä miettinyt ja mä oon päätynyt sellaiseen 99% varmuuteen, että se oli Ellingtonin Konga Braava ja toisella puolella oli KK. Mm. Ja sitten vähän myöhemmin alkoi tulla oli Malikanin kvartetin. Joo. Savikiekkojahan ne oli silloin. Jazz Selection revymerkillä. Joo. Kuopiossa oli sellainen pieni musiikkikauppa, kun Ingman, Erkki Ingman, innokas nuori jatsiharrastaja piti. Ja hankki sinne sitten hyviä levyjä. Juu, hänen kauttaan sitten hankittiin ja hän tilaili niitä sitten. Joo. Se oli sinänsä hyvä, että oli semmoinen sitten asian harrastaja siellä. Se ei oli alan miehiä itse, että sitä kautta sai ja muutakin tietoa. Joo. Yleensä näistä bändeistä. Ja joo, joka paikkakunnallahan on aina tuommoisia. Yksi semmoinen kaveri tuota. Ja joo. Sitä kautta sitä levykokoelmat alkoi kasvaa sitä mukaan. Joo. Lankautui sitten jossain vaiheessa, aika aikaisessa vaiheessa soittamaan. Itse mä olin 16-vuotiaana jo, niin soitin 6 iltaa viikossa. Mikä sun soitin oli? Rumpuja. Rumpuja, sä oot itse rumpalisessa. No, niin kuin edes mennyt ystäväni Anssi Petman sanoi, että Suomen älykkäin rumpali, että mä lopetin ajoissa. Niin. Joo, eli 6 iltaa viikossa oli keikkoja. Joo, ja se ei tietenkään sopinut koulunkäynnin kanssa yhteen. Ja no ei oikein. Erkki Turunen, Kuopion yhteiskoulun rehtori, sanoi, että se on Pekka jomminkummin, että joko käy tätä kunniakasta yhteiskoulua tai soittat. Äitini, joka on hyvin vapaamielinen ihminen, oli ja on vieläkin, niin sanoo mulle, että se on aivan omassa vallassa, että miten teet, että oman ottaaspahan tuuleen. Ja mä valitsin soittamisen ja sen koulu, jälkeen, jäi. Koulu jäi ja sen jälkeen on tullutkin sitten omaan ottaaspahan. Joo, eli sä olit kuitenkin, muistatko millainen bändi teillä oli, että ketä muita siinä oli soittamassa? Kuule, Martin Fagerlund soitti tenoria ja klarinetti ja sitten Pasasen Kusti, Make, toiselta nimeltään Pasunaa ja Niemisen Seppo kitaraa ja Paavo Karkia niminen kaveri bassoa ja minä soitin rummuja. Ne aina vähän vaihteli ja me käytiin sitten
eri hanuristien kanssa niin tanssikeikoilla. Jaa. Tämä bändi oli semmoinen kouluhippoihin, jossa voi soittaa vähän jatsia. Jaa. Eihän sillä tanssilla vaan keikoille voinut lähteä. Mm. Ne oli sitten maalaishanuristien kanssa käytiin. Sitten. Ei heittämässä tuommoista. Lavakeikka. Rahakeikka. Niin, rahakeikka, joo. Miten sä yleensä niihin rumpuihin olit päätynyt? Et minkä ikäisenä sä rupesit soittelemaan? Kyllä, kai ensimmäiset rummut mulla oli tuota 14-15-vuotiaana. Joo. Jo tuota, mä en tiedä mikä mut sai valitsemaan rummut. Ehkä vähän on niin musikaalinen. muihin tuota instrumentteihin. Se on rummut ja yksinkertaisesti rummut kiinnosti. Mm. Kiinnosti sen verran. Rummut ja niiden rytmi. Rytmi kiinnosti, mutta eihän sitä tuota jatkunut mun soittamista, koska yhtä aikaa tämän soittamisen kanssa niin mä keräsin levyjä ja kirjoitin niistä. Joo. Eli se rupesi niistä mä rupesin kirjoittamaan lehtiä jazzmusiikista ja kuinka ollakaan, niin multahan ilmestyi sitten kirja, eli Jamit, joka on ensimmäinen suomalainen jazzmusiikista tehty kaunokirjallinen kirja. Ja milloin tämä ilmestyi? Se oli 63. Joo. Olin parissa kymmenissä silloin ja mä lopetin soittamisen siihen. Ahaa, et sit se... Koska mä huomasin, että ei kahta niin vaativaa asiaa voi yhtä kuin soittamista ja kirjoittamista voi. Tai voi, mutta parhaiten onnistuu, kun tekee valinnan. Niin. Kumpaa soittamiseen mä lopetin, mutta en musiikin harrastunut. Mm. Sen jälkeen mä oon kyllä kirjoittanut ammattikirjailijana, mutta kerään leviä jatkuvasti. Ja pitkän tauon jälkeen rupesin taas niistä levyistä kirjoittamaan. Mä oon nyt pari kolme vuotta. Mihin lehtiin se tällä hetkellä? Jatsrytmeihin. Joo, Jatsrytmeihin. Mulla on omaa palsta siellä. Joo. Niin mä muistan, joskus mä oon noita vanhoja rytmilehtiä katsonut. Joo, mä kirjoitin aikoinaan rytmiin. Joo. Rytmiin ja sikäli sitten Kuopiossa vielä sanomalle Savo. Joo. Tällainen kokoomuksen lehti, joka oli tuota sen verran kiinnostunut, että se vähän musiikistakin julkaisi. Joo. Ja sitten oli sellainen lehti tuota, kun Helsingin Sanomat julkaisi tämmöistä nuorisoliitettä, kun Nuori Hesa. Mm-hmm. Hesa, niin sinne mä kirjoittelin kanssa ja siellähän oli oma jatspalstakin. Sitten ei minulla, sinne kirjoitti, ketkähän sitä teki. Trumpetti ja basso nimimerkki muistaakseni teki ihan sinne. Jaa. Omaa jatspalstakin. Siinä 60-luvun alkuvuosi. Joo. Elikkä se siinä vaiheessa, kun sä rupesit kirjoittamaan, niin sä lopetit sen soittamisen sitten? No minä lopetin sen aktiivisoittamisen. Myit sä kaikki rummutkin pois? Minä myin rummut pois tuolta. Joo. Ja sijoitin rahat sitten levyihin. Joo. Paljonko sulla on levyjä, osaat sä yhtään sanoa? No mun näiden aikoinaan mulla oli suht laajat ja hyvät kokoarmat, mutta nää katos tuota 60-luvun myrskyisinä vuosina niin kurkun kautta ne kokoelmat ja mä olen nyt pikkuhiljaa, mähän olen asunut nyt 15 vuotta tuolla aivan pohjoisessa Tenojoki. Varressa ja se on ensimmäinen paikka, jossa mä varsinaisesti olen pysähtynyt pitkästä aikaa ja ruvennut keräilemään taas levyjä. Levyjä pikkuhiljaa niitä kertyy. Mm. Aina kun käyt täällä etelämailla välillä. Joo, ja tuossa arvostellut ja kyllähän mulla on jatkuvat yhteydet tuonne Digeliukseen. Joo. Jatslehtiä tulee ja joo. Tulee, että kyllä niitä. Eihän nykypäivänä enää voi missään olla niin syrjässä. Ei, kyllä tuota
puhelimet pelaa ja joo. Vielä nopeampiakin yhteyksiä on. Mm. Joo, no sä edelleen kirjoitat säännöllisesti. Minä sain tuota vuonna 1979 jo valtion väitelijä eläkkeen. Aha. Eläkkeen ja mä sen jälkeen on kiinnostunut vaan entistä enemmän kirjoittamaan. Joo. Ei kai tästä ammatista eläkkeelle sillä tavalla koskaan jäädä. Niin. Luova ihminen on, niin luova ihminen luo jatkuvasti. Kyllä se säilyy tuota. Toilla on kiva tuolla pohjoisessa niin vuoden ajat rytmittää. Talvi menee kirjoittaessa ja kesä kalastaessa ja siinä jää sitten aina sopivia rakoja kuunnella musiikkia. Niin. Mä niin. Uskon, jos täällä etelämässä asuisi, niin paljon vähemmän tulisi kuunneltua levyjä ainakin. Mm. Siellähän se on melkein nelinehti, kun siellä taas jää sitten elävä musiikki. Niin, että siellä ei ole. Siellä ei sillä tavalla ole tarjontaa, koska kesäaikaa mä en viitti, koska mä oon innokas perhokalastaja, niin enhän mä kesäaikaan Euroopan parhaan lohijoen varrestani lähde minnekään festivaaleihin no, ravaamaan. Eipä tietenkään. Ja talvella taas, niin se on mun työaikaa, niin kirjoittamisaikaa, että mä en talvella. Mä en ole noissa pohjoisenkaan mukamas jatsjuhlia, mitä siellä näitä on, Tankavaaroja ja muita, niin minä olen niissä käynyt koskaan. Mä olen aika piintynyt levyjen kuuntelemaan. Joo. Oletko käynyt missään yleensäkään silloinkin, ennen kuin sä olit muuttanut sinne pohjoiseen, niin oletko missään näissä jatsjuhlissa käynyt? Kyllä, minä kiersin Porit ja muut silloin. Silloin aikana? Kyllä mä aikanaan olin ihan, joo. Ihan kuuluin kalustoon. Ja kyllä minä nyt jos tuota sattuu hollille, että mulla on joku matka, työmatka tänne. Niin. Tänne tuota, niin toissa keväänä ei britsää se tuommoista, niin kyllä mä. En minä niitä karta. Joo, et ihan mielellään käy. Mielelläni totta kai, joo. Mutta sieltä ei taas vasiten tule lähettää. Niin. Jonkun erityisen festivaalin perään. Joo. Onko sulla, sanoit, että sä kuuntelet paljon niitä levyjä, niin onko sulla jotain ihan tiettyä lempimusiikkia? Että onko joku bändi tai joku soittaja? Voi kuule, niitä on niin paljon. Paljon mä oon kiinnostanut aina niin. Jazz-musiikissa niin koko kenttä, tämä historiallinenkin tausta, että mistä tähän päivään on tullut. Joo. Se on sama kirjallisuudessa ja sama kaikissa taiteissa, joita mä seuraan, niin sama kiinnostaa myös eilinen. Koska se, mitä me nyt tästä päivästä nimitetään eiliseksi, niin se voi olla huomenna taas huippumoderni. Niin. Että tämähän kulkee ympyrä. Niin on, kyllä. Ympyrää kyllä mulla on, ja levyjäkin mä oon kerännyt kyllä hyvin. Just tätä silmällä pitää. Vähän niin kuin laidasta laitaan. Joo, siinä on tietty semmoinen määrätietoisuus kuitenkin, että se on historiallinen. Joo. Jatkumo, niin kuin kaikessa taiteessa, että kyllä se noudattaa semmoista. Joo. Tiettyä linjaa. Mutta onko nämä levyt, mitä sä keräät, niin onko ne ihan, ne on kaikki jazz-levyjä kuitenkin sitten, vai on se muutakin? Kyllä mulla on jonkun verran klassista. Mm. Klassista, koska mä oon kiinnostanut sekin, mutta ei siinä määrin, ja pakkohan on rajata. Mm. Rajata, mutta vaimoni taas kuun klassista ehkä enempi, tai kerää sitä. Mm. Ja yhdessähän me paljon kuunnellaan, niin se tasapainottuu sitten. Joo. Sitten että tulee tämä toinenkin ulottuvuus. Kyllä. Tuollainen uudempi rock ja pop on jäänyt vähän vähemmän. Niin. Joo, mennään vielä vähän taaksepäin siihen aikaan, kun sä soitit itse, niin, eli aika paljonkin taaksepäin sitten, niin muistatko sä yhtään, millaisia palkkioita esimerkiksi oli keikkapalkkiot, että oliko ne sun mielestä
nuorelle pojalle, oliko ne hyvin vai huonosti? Ne tuntui nuorelta pojalta, varsinkin tanssikeikoilla, niin nehän tuntui viikkorahoihin tottuneilta, niin ruhtinaalisilta, mutta kyllähän jäljestäpäin, kun niitä ajattelee, niin kyllähän ne aika pieniä. Mm. Pieniä summia oli, ja yleensä kun tanssilavoilla käytiin maalla näiden anuristien mukana soittamassa, niin totta kai tämä Kurtun levittelijä, niin sehän tempasi siitä suurimman osan päältä ja maksoi sitten näille kaupunkirumpaleille, mitkä katsoivat soveliaaksi. Joo, ettei se niinku sillä tavalla sitten kuitenkaan arvostettu niin paljon sitä työtä, että sitä maksettu. Ei. Ja kato, tangothan käytiin, yleensä kävi tangot pyytämässä siltä haitallisesti. Niin. Rumpali ja basisti, niin nehän nyt oli semmoisia välttämättömiä pahoja siellä taustalla. Joo. Ja sellaiset porukat taas, missä me koulukeikkoja soitettiin, ja niillä on ollut maalaislavoille mitään asiaa. Niin, että ne olisivat. Kuopion korkeudella, niin ei siellä tarvittu mitään tuommoista, miten oli saksofoni pasuna kokoonpanoa. Joo. Ne oli omaksi huviksi ja harrastuksi. Joo, että niistä ei sitten niinku sitä rahaa kassilla saanut. Ei. Paljon soitettiin sitten. Meillä oli semmoinen oma treenikämppä, jossa soitettiin ihan iloksemme ja huomioon. Joo. Niin, että teillä oli semmoinen erillinen kämppä just tuosta kumpitin kysästä. Oma kämppä. Ja joo. Että siellä sai sitten rauhassa harjoitella. Siellä sai rauhassa harjoitella. Ja sitten Kuopiossa oli 60-luvun alussa semmoinen kiva poikkitaiteellinen yhdistys kuin Taidekellari. Vuokrattiin semmoinen iso kellaritila, jossa ja perustettiin yhdistys aivan ylläpitämään, jossa oli jame ja taidenäyttely ja runolausuntaa irtoja ja bändit sai sitä harjoittelutilakseen vuokrata. Se oli tämmöinen monitoimitila. Mitä siihen aikaan ei varmasti muuten hirveästi ollutkaan. Se oli ihan ympäri tuota maan se sai huomioon. Jaa. Jos ei muuten, niin sen takia sitä talkoilla kunnostettiin ja yksi talkootyöntekijä jäi yöllä sinne maalaamaan ja joku nuori virkaintoinen poliisi kulki ohi tuota ja ampui oven, luuli, että siellä on murtovarassa ja ampui oven läpi sitä jalkaa. Oho. Että sillä tavalla päästiin otsikkoon. Ei sinänsä ole paras mahdollinen tapa päästä otsikkoon. Helsingissähän oli taas sitten sellainen taidesalonki kuin Agora nimeltään, jossa oli tuota näyttelyä. Taidenäyttelyä ja musiikkia ja runonlausuntaa. Se oli vähän samantapainen. Miten sitten, asuitko jossain vaiheessa Helsingissä vai olit sä koko ajan siellä Kuopiossa vai? No, muutin kun kirjani ilmestyi, minä muutin sitten, mä menin naimisiin ja muutin Helsinkiin ja aloin käydä tuolla Old Housessa Mäyräkolossa. Joo. Niin joo. Seurata täkäläisiä muusikoita noin korvakuulolta ja joo. Elämäntavallisestikin ehkä. Joo. Paljon hyviä tuttuja niiltä ajoilta, niin kuin Peter. Anssi ja Sweetin Krisse ja sitä porukkaa, mitä tuolla Old Housessa kävi, niin tutustui siellä. Sitten jossain vaiheessa kyllästyit Helsinkiin ja muutit pohjoiseen. Joo, mutta sitä kesti yllättävän pitkään kuitenkin. Sieti Helsinkiä, eikä se Helsingistä kiinni ollut. Helsinkiä on ihan kiva kaupunki. Ja kiva täällä on käydä. Niin. Aikansa kutakin. Niin. Ja nyt viihdyt siellä tosi hyvin sitten. Juu, mutta en minä hautaani sinne aio. Niin. Aio tuolta se on. Moni luulee, että siellä pohjoisessa asuissa niin se on jonkunlaista kaupunkielämän hylkäämistä päinvastoin. Onhan mulla kaikki se, mitä mä oon kaupungeista saanut, niin sehän kulkee mun mukana. Niin. Tämä on kaikki, mitä mä siellä nyt saan, niin ekstraa siihen. Niin. Näkeepähän Suomea toltakin kantilta, koska se on sehän täysin toinen maailma. Mm.
saamelaisenemmistöinen kunta, niin siellä soi tuota... Niin Utsjoella, kun sä... Joo, joo, siellä soi neekerijatsi sitten. Niin. Mun levysoittimesta. Ja onhan siellä kytkentöjä sikäläisilläkin tähän jatsmusiikkiin. Vimme Saarihan on paljon tehnyt sinne radion kanssa. Jaa. Joikua ja jatsia. Airu on yhdistellyt sitä. Joo, kyllä. Baronin kanssa, että ei se vierasta sielläkään ole. Mm. Kyllä jatskielenä on kansainvälinen. Joo, että se on sama. Istuu Tenojokin varten aivan mainiosti. Kyllä, kyllä. Joo, onko sulla vielä mitään erityisempää, mitä haluaisit sanoa tähän? Niin mä en tiedä, ootteko te kuopiolaisia haastatellut. Kuopio oli silloin 60-luvun alussa, niin se oli hyvin vahva tuommoinen musiikkikaupunki. Joo, kyllä on. Jats-kaupunki on aina näitä Kymenlaaksoja, Kotkia, ne on aina ollut esillä, mutta Kuopiossahan oli myös, siellä oli Erkki Kuva ja loistava tenoristi ja aivan upea hanuristi Henrik Dahlberg. Joo. Asi Kine Kärkkäinen tuonne basisti vibrafonisti ja Lasse Turun erittäin hyvä rumpali. Joo. Siellä oli iso porukka nuorempia ja vähän varttuneempiakin muusikkoja, jotka tuota leipätyönään soitteli kaikenlaista, mutta ne oli hyvin vahvat jazz-ambitiot. Joo. Vaikka vitsi hän kertoo tuota, kun savolaisten muusikoiden delegaatio meni muusikkopäiville, missä ne mahdettiin pitäväkköihin. Erittäin vahvassa juopumustilassa kaatui sisään. Matti Viljanen voi hän lausua. Musiikki ei tunne rajoja eikä savon jatsmuotoja. Jaha. Tämmöistähän se vähän on. Ja Kuopio oli, mä olen sitä nimittänyt. Tietysti aina muistothan kultaa näitä. Niin. Näitä asioita, mutta mä olen nimittänyt sitä Suomen New Orleansiksi. Joo. Kyllähän siellä hyvä meininki oli. Musiikillisesti ja muutenkin. Ja siellä ilmestyy vielä tänä päivänäkin tämä Suomen tärkein jatslehti. Niin siellähän se taas tehdään. Niin. Tehdään tuota ja eiköhän sinne jatskerho. Niin joo, eikö se jossain vaiheessa kyllä meni? Se meni vähän tuota pikkasen kai suuruuden hurruutta. Että siellä meni sitten liian hyvin ja sen jälkeen lähti menemään. Joo. Kun tollaset saa aina. Joo, täytyisi pysyä rajoissaan. Joo, sitä kasvua kannattaisi, kun se tietyn rajan saa, niin sitä mieluummin kannattaisi toppuutella. Eikä ainakaan ruveta tekemään mitään taloudellisia suurempia investointia, koska kuitenkin niin siitähän on lähettävä tässäkin harrastuksessa. Jatsmusiikki, niin se on vähemmistö. Niin on. Vähemmistöharrastus. Kyllä. Terve järki on syytä säilyttää. Kyllä. Säilyttää mukana ainakin rahoja siinä. Tekstissähän voi uhota. Niin, no se on asia eri. Okei, tässä on ollut ihan hyvä. Kiva no kuulla tuosta, sinun. Tuosta jotain. Jäänpähän arkistoon. Sinun muistelmasi. Kiitoksia. Kiitos itsellesi.